No niin. Vittu. Hyvä heppy. Kumpi cheataa? Oho! Tuo oli niin tuuri. Wow. Ai vittu. Et mä jo ootin, et sä hyppäät mun kimppu. Ah, niin sä lähet salille vaan. Jaas. Mitä? Ei kun mä lähen 2 tunnin runkkaussessioon. No hiki varmaan tulee. Ja ottaa niitä päitä. Vitsi, mä oon pro sniper. Fatsa klääni, kiitos. Väsittääkö? Ai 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 ai. Ai ton Lersin pöydän. No niin. Let's go. Mä vaippasin laaksus pelillä karkuun. Ai sitten. Mä otin ne. Mä kuule stormi. Erittäin bitch. Vittu. Yes. Ei, mä ammoin jostia vähän. Ehkä eka voitto, missä mä tapaan sut. Niin, sillä ei siellä aseella. Niin. Bye. Miksi ei rakenna? Paljon sulla HP. Vetetään chuk chukia siellä vai? Vedä. Ah, mä nääs, missä sä nyt oot. Missä sun laatpäde? Huuuuui! No. Vitsi mä joke, mä niinku ammuin just täydellisesti oikealta ja vasemmalta puolella. Paljon sulla oli HPs. En mä tiiä. Anteeks. Oi! Mä just ammuin tuolla. Mun kaikki kudit tais osuis sua päähän. Oi, sä oot siellä. Mä kuolen tähän. Älä vaan tipu, Hege. Fuck, tipu. Meni hyvin puoleen väliin saakka, sit se jälkeen. Sulla on aivan liian korkealla, en pysty. Se on vähän hyvä, kun kuuluu. Näkö se tyyppi vaan tippuu. Mä rektaas pumpulla täällä asti. Kaukopumppushotti. Boom. Ui, ui. No niin, tervehdys. No niin, nyt. Ai. Ei se ole reilu. Snipers only. Varsta Milla, varsta Siri. Älä kuole Stormi. Sniper. En. No scope. Oh. Kyllä. Juu. Mä lataan vaan. Oh. Oho. Hey bitch. Don't hey, do bitch. That. Oh. Siis okei, okay, no niin. No scope. Olet saatu. Hei ge, turpaani töitä vattiin. Ei vaan. Seuraa se on provosava title, kyllä mä tiin. Hei ge, älä tipu. Älä sit tipu. No tipuin, no niin. Älä tipu. Älä tipu. Mä tipuin. No scope. No niin. Huntingin nouskoppi on jo OP. Oh, varo. Heitä klingeri. Kumpi kuolee? Oi voi. Yes. No niin, tietysti. Tää ei niinku oikeastaan musta niinku, se on kaikista paras se yks kommentti, että me ei näytä sinun videossa aina hito tyhmältä, siis kun me tein ite tuolla se montake, niin me näytän vähän paremmat. Niin. Sen takia, kun sä pistin omaa puettiseen videoon. Ai sen takia, me näytän tyhmältä. Joo, kiitos. Kiitos. Tuli aika ihanasti sanottu kyllä. Niin, sä oot vaan pretty face, don't talk, please. Mä en mene siellä kaunista tiiä, mutta on joku naama kuitenkin. Ei saa antaa hiilaa. Ooo! Oh! Oh, kyllä. Okei, okay, tuu vaan.
Paljon sulla HP? 4. Sun pää tuli tosta. Pää vaan näkyy sieltä. Se on niinku whack-a-mole. Mä tarvii 5 HP, mä ves lurpi. Oh, pro-edittaukset! Sit trappaa sillä bouncerilla. Ah, mitä? Menit sen ikkunasta ulos? Joo. Ei. Mä en pääse pois täältä enää. Oh! No niin. Oh fuck, mä en tehnyt tätä pitkään. Oh! Ei, kun oli se fooli, kun mä olin niin lovi. Me pelaa sitten enää sen Kimiivin kanssa sen katsojapelejä. Sit kun se rääpi turpaansa, me päätin tuoda sun ihanat kattojat sinne niinku sen iloksi. Ei kestänyt siis heti kun mie ja Salvi ja noista kuka siellä oli mukaan pelaamassa, toinen lähettiin helvettiin sieltä, niin ei se kestänyt kuin yhden rundin niitä huutavia mukuloita tästä vaihtaa katsojapelit pois. Minun mielestä tuo niinku fuspotti, me ei keksi sitä mitään järkeä sitä käyttää. Mä en ole vaan sen naitpotti. Mitä? Onko Bloomikussa taas? Ani, tällä hetkellä mun lempi mainos varmaan on niitä K-marketin, niitä K-plus ja korttimainoksia vai miten? No aina K-kaupan mainoksia. Koetatti K-kaupan mainoksia. Tiedätkö se tyypisin kova ei? Ehkä. Olen yksi niistä kovista äijistä. Olen yksi kova äijä itsekin. Osa ollut muka niin. Joo, ei kun. You know, I am. Ai, onks mä ollut kova äijä vai miten? Eikö sä oo ollut niin? Ai, kova äijä vai K-marketin mainoksissa? En specify. Specify. Hei, ei, ampuminen on väärin. Tykkö se tulee näitten bildien läpi vaan? Joo. Tulee vaan! Joo, onneksi... Kilpi! Hahaa, bitch! Hei, mä oon loppu! Kilpi! Tuu siitä! Ei lähelläkään. Mitä? Koko ajan niinku, että... Joo, hei, kuule, mä siis hekeen, eikö se ollu... Sanni lopeta. Oda. Niinku Sanni on niin rasittavaksi, joka saatana videolla se syö tai juo jotain. Mä sanon. Hei, älä nyt yritä. Mitä vittu? Puska. Mä sain vihdoin puskan. Niin, mä heke ei nähny onneksi. Paljon se onneksi sillä HP. Mitä? Sä menit katon läpi! Enkä menny. Sä menit katon läpi mulla! En rakentanutkaan lattia sinä kanssa. No, jaa, no scope. Quick scope. Fuck. Jättekö muuten villi veikkaus, näinkö viime yönä unta siitä, että mulla sumutetaan osa sumuttelu? Joo. PTSD. Mistä tuli heräsi yhden vaiheessa siihen, että joku jahtai mut vittu se osa sumuttelu korkeen. Mä sanoin, jos karkoin, vittu. Okei, okay. Kunnon traumat jostain sumuttelu. Okei, okay, no mä tiedän mitä mä sit tuon. Miltä se heke tuntuu? Kun me mennään kebulle. Siis, no me voin antaa tälle pienen vinkin, että siis kyseinen aine on kipuasteikolla 5 miljoonaa ja paprika on siis nollassa. Onko se Scoville? Joo, se Scoville asteikolla. Aa, 5 miljoonaa. He käytti 5 miljoonaa Scoville jutusta naamaan, silmiin, minne onkaan. Joo, siis suoraan naamaan. Kaikista paremmin on se, että kun meidän opettaja sanoo suoraan, että hän haluaa varmistaa, että se menee teillä silmiin, että te tiedätte, mitä se tuntuu. Me eikö saa sen ensimmäisen sekunnin mittaisen suihkauksen, niin me olin niinku vaistanut sitten silmät kiinni. Niin mietin, että se on sitten siinä. Niin me opettaa veti vielä toisen kerroksen meikin sen naamaan, että se meni suoraan silmiin ja suuhun. Me joo! Sitten kun se on hyvä, kun porukka jatkoi sitä videon, niin me seisoin vissiin 3 sekuntia paikalla, niin kun me niinku muistikuva vaan se, että jalat meni suoraan alle. Sitten me sanoin, että missäkään se vesi on, nyt nimittäin rupee pikkusen polttamaan sattumaan. Älä siis kaikki paroille se, että kun meillä oli niinku ykkösluokan opiskelijoita niinku saattamassa meitä, sitten me päästään sieltä niinku peseytymään ja niinku... Mitä sä et kuollu? En tiedä. Viemään niinku meitä sinne vessaan, niin ne mennäs niinku ne vitun kaksi muija, jotka taluttiin, ne mennäs taluttaa mut päin tolppaa. Sori. Minun kaskee niin muutenkin ja sit työ yhdet meinaatte niinku vaan taluttaa mut päin tolppaa saunaan. Mie en näe yhtään mitään työ niinku vaan niinku portoille te menee sit. Hei, älä nyt fightta, mä mitään sitä alueelle. Fine! Oi.
Perkele, hyppäsi suoraan sun kunin eteen. Kato tää. No! Se on yks tärkeet on Storm Scoutti tässä pelissä, kun se tiedät mihin se stormi menee. Osu! Naurata se! Oikeesti se meni lähellä. Se oli niinku niin, että osu. Mä tehdä tällasen huomion. Osuu siitä. 60 lämää siitä smokin läpi. Mitä musta tuntuu, että... Tää vois olla kohilla. Ei, miten me missasin ton yhden aulikosot, jos ihan vierestä? En tiiä, mä olin niin fast as fuck boy. Ai ai. Hello! Okei. Noni. Got him. Hei, mene sinä vittu. Come here, bitch. Se on 3 HP. Se tunne, kun mä tein mitä tässä käyvi, mä just blokkasin sen bugibombin. Niin mä olin saa sen. Kyllä pitäis mieli sniikkaa sinne, kun te fightaat, mutta se kerkisi toppaa Ioniksi sen verran ajoissa vielä, että me en kerran nyt. Mä hittasin Ioniksi aika 2 ikkunan läpi 98 päähän tai jotain. Se on sitten noloa, jos mä kuolen. Just pääsit sanomasta. Ei kun mä olisin sanonut, että se olisi nolla, jos mä voittasin, mutta buildasin ja sitten se ei buildannut, en buildannut sitten tohon yhteen kohtaan, niin mä tipuin. Toisella näytti tää Hedupää. Hedupää. Hekepää. Hedupää. Hedupää. Hän sanoo, että uusi nimi on Hedu. Heke koittaa tuuri. Niin. Heke, ei. Tuu purata se. Se tuntuu. Heke, se stormii. Mä oon haulikolla se.